tietää ihan niin kuin, ihan tulee tunne, että se ei voi olla ksylitoli eikä ravintoli eikä happokeitto. Suomi konepistooli, Rapalan uistimet, ei, Venikolla, Pintaviran kehitin, ei. Koska tästä käteen jäävästä kortista jäi puolikas, niin se tarkoittaa, että tämä kahdeksikko, tämä ihan ylimmäinen, ei voi missään tapauksessa olla se. Se laitetaan pois ja sitten sinne jää ylimmäiseksi 1 ja 0. Ja myös täällä kulmassa näillä on myös hyvin tärkeä merkitys. Eli 1 ja 2 on ne vaihtoehdot, mitkä mä näen tämän kilpailun voittajaksi. Ja nehän on täältä listasta niin neuvolajärjestelmä ja AIV-rehu. Ja sitten jos mä mietin näiden 2 pohjalta, että kumpi se on. Ja selvästi se menen tänne 2 puolelle. Ja siinähän on AIV-rehu. Eli Suomen kaikkien aikojen paras keksintö on AIV-rehu. Sitten katsotaan vielä tällä sormuksella, että kumpi. Tämä on ihan sama tulos kuin tuossa aikaisemmassa. Eli tämä pyörii myötäpäivää, joka on tuolle 2. Listassa on 2 alhaalta ja 2 ylhäällä. Tarkistetaan ensin tää. Tämähän on varsin selvä. Eli 2 eri menetelmän avulla 2 AIV-rehu on tämän kilpailun voittaja.